Studion Simpsin ihmeellisessä maailmassa jälleen mysteeri ratkomassa viime jaksolla. Me saatiin värvättyä ensimmäinen henkilö tänne ja seuraavana mä voisin tämän tyypin, joka näyttää hyvin sotilaalliselta, värvätä. Okei, hän on vissi vähän valmis kaikkeen. Ja tosiaan, täällä on taas nälkä, mutta omalla ajalla mä tein rokotteita 8 ihan varmuuden vuoksi. Näistä mä en tiedä, mitä näillä pitää tehdä. Nää on joku kasviparaatti, joku juttu. Mutta eipä siinä oikein. Mulla on noita rokotteita ja sitten mun pitää värvätä ne 2, joten let's do this. Tehdään tästä meidän best Fredo. Tääkin on mustasukkainen. Mistä kaikki olette mustasukkaisia? Mitä ihmettä? Mutta no niin, tää tyyppi saa rokotteen päin pläsiä, niin kuin se No niin, nyt sä tuut tappelemaan meitsin kaa. Ja sit mulla on 2 liittolaista ja sitten vielä 1 liittolainen. Sormet ristis, että tää tulee mukaan. Hei, sä menet pöydän läpi. What is happening? Hei, mä puhun sulle vielä. Meillä oli juttelu kesken, stupido. Älä mene sinne jonottamaan. Sulle ei puhuta, mekkotyyppi. Entä sä, ootko sitä mieltä? Kyllä vain, hän on sitä mieltä, eli... Totta on, toki autan sinua tuomaan emokasvinhan, että se puhdistaa, kyllä. Ja kuka olisi viimeinen hebo? Sinä olet meidän seuraava värvettymme. Mä en kyllä ymmärrä tätä juttelua. Mun Simi on tuolla ja tämä on tässä. Miksi se voi kävellä tähän viereen? Onkohan tää tarpeeksi? Annetaan sen rokote. Ja näin, suoraan päin pläsiä, suoraan silmiin. Joo. Ja sitten pyydetään häntä mukaan tähän tappeluun. Are you ready? Hän on valmis. Hyvä juttu. Totta on, toki autan sinua. Hyvä juttu. Meillä on nyt 3-3. Miten mä pääsen sinne taisteluun? Muuta kuin mun pitää nyt käydä siellä veskissä. Koetaan mennä sinne alueelle. Katsotaan, jos ne tulee vaikka meidän mukaan. Vai pitääkö ne kutsua sinne alueelle? Mä en siis tiedä, mutta etkö mä voin kutsua näin, että tässä on Eero. Sitten täällä on mä enää muista kenet mä värväsin. Niillä pitää olla vihreitä ainakin ton verran, jotta... Mä en muista kenet mä oon värvännyt ja kenet mä en oo värvännyt, joten mun pitää nyt ottaa täältä... Ei kun milloin nykän oi se... Kenet ihmeet mä oon värvännyt? Oliko se Irmeli, jonka mä värväsin viimeksi? No mä toivon, että se oli nämä. Jos ei se ollut, niin ripperino pepperoni. Noni. Meillä on tosi hienot vaatteet ja tälleen. Me ollaan niinku ready to go. Te meitä lukee kirjoja! Niinku eka asia, mitä teette... Okei, mulla on hienot taistelijat. Ne lukee kirjoja tuolla. Meidän pitäisi niinku hakata se emokasvi ja te luette jotain kirjoja. Hei, nyt mä oikeesti, mun on pakko tarkistaa vielä kerran, että kai teet on rokotettu. Okei, anna rokotejuttu. Aha, joo, harmaana on. Harmaana on. Hyvä juttu. Eli heidät kaikki on rokotettu. Ja nytten sitten... Te kaikki menet tänne yhdessä. Te kaikki tulette nyt tänne seisomaan ja sitten tehdään semmoinen valmiustarkastus ja katsotaan, että kaikki on niinku valmiina tähän niinku aivan niinku 100%. Ja puupäätä mä otan sen takia mukaan, koska mä en usko, että hän on tarpeeksi rohkea tähän toimintaan. Mutta okei, tänne näin. Hoppi. Olette liian hitaita. Tuolla yhdellä on kirja mukana. Ei näin. Mut okei, eli valmiustarkastus. Nyt siinä on eka. Missä on lisää? Noniin, tänne näin. Noniin, siinä on kaikki. Ja sitten käytä avainkorttia. Ja sitten me mennään yhdessä tänne. Noniin, pyörtyks toi yksi? Se oli äsken iloisen näköinen. Hei, dude, tänne näin. Ja taistele emokasvia vastaan. Mä otan teitä kaikki mukaan. Mikko nädäi. Jos mä kuolen, niin puupää tulee tänne yksin. Noni, tiimin tartuntataso. Hei, yksi juttu. Kuka tämä on? Miksi sinä olet täällä? Miksi ihmeessä sä oot täällä? Oh my god, miten tän kanssa tapellaan? Noin niinku hajaantuu täällä. Joukkokomennot. Hyökkäykseen. Aha, ne hyökkää siellä. Siis mitä sä teet tällä niinku näin tarkalleen sanottuna? Se niinku... Sä otat siltä, että sä aivastat just. Okei, toi ilme näyttää tosi kauhealta niinku... Mä en tiedä, onks tää ilme kovin niinku...
imarteleva musimille, mutta... Oh my god. Okei, tota... Mutta on semmonen olo, että mä varmaan kuolen ekana, koska mä oon tässä näin. Voinko mä kuolla? Okei, mä oon heikentänyt sitä aika lailla jo. Kun mennään heittämään rokote. Paljonko mua on rokotteita? Tämä on hyvin interesting. Mua huolestuttaa, jos mä kuolen, koska se hoitaa mua tuolla. Hei, kuka tämä on? Miksi sä oot täällä? Ootteko niinku jotain minioneja vai? I don't know. Hetkonen! Mun yksi simini... Mitä tapahtui? Ehkä se seonnu. Mitä tapahtui? Sekositko sä? Hän ei seonnut, hän tekee jotain. Mutta tämä emokasvi... Sikkonne dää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 
saavan kohta puoliin. Heitä rokotteella. Heitä. No niin, hyökätkää. Tehkää mitä tahansa, se huitoo mua. Se lyö mua, mulla on kaikki noin hyvä. Okei, mä en voi oikein tehdä täällä mitään muuta kuin komena heittämään rokote. Ei mukaan se kuolee aivan just. Se kuolee aivan just. Heitä se rokote. Näinkö mä oikein äsken? Tää näyttää vähän joltain mustalta aukolta, mikä niinku yrittää nuolasta mua. Tää näyttää oikeastaan aika pelottavaa, ihan kun se meinais pussa tämmösiä. Okei, se ei meinaa pussata mua. Mitä tapahtuu? Mun on pakko nyt käännellä kaikkia ruutuja ja sun muita. Siitä tapahtuu jotain. Sori kun mä paussailen tää koko ajan, mutta mun on pakko. Mua kiinnostaa, mitä tapahtuu. Kuoliko se? Se taisi kuolla. Eli palkinto ansaittu. Onnittelut. Emokasvin kauhean hirmuvalta on saanut lopun. Sankarilleen voittosi on palkittu Emokasvin kappaleella, jonka voit laittaa esille. Halusinko mä siitä palasen? No ihan mitä vaan. Älä nyt enää sumuta sitä, se kuoli jo. Hei dude, mä tiedän, että on onnenpäivä, mutta toi pitää pelastaa toi mies. Hän on vielä ding dong dang dong. Joo, te juhlitte sitä, se on hienoa. Nämä ovat vielä ding dong dang dong dong dong, vaikka rokote on annettu. Niinku... Dudes, me emme voi juhlia vielä. Sun pitää pelastaa ne. Noin. Nyt sen pitäisi olla pelastettu. Mitä? Herätä emokasvi henkiin. Vaatii eriskummaisen hedelmän. Kumman tavaran kaupassa saattaa olla eriskummaisen hedelmiä? Siis mä voin herättää sen vielä henkiin. Siis mitä ihmettä? Mä heitin siihen. Okei, mä en tuhlaa rokotteita noihin enää. Mutta mä just tapoin sen ja mä voin herättää sen henkiin. Ja näihin oviin ei pääse, vaikka joku sanoi, että siellä on vielä alakerta. En mä pääse alemmas. Tuolla ei niinku, tonne ei pääse. Ei tää paikka, minkä te näette täällä, sinne ei pääse mistään. Muuten kuin, että me voidaan ihailla sitä näin. Tulee mieleen Alien Isolation ja noi huoneet on tyhjiä, mutta mitä mä sain? Mä sain jonkun jutun, minkä mä voin laittaa esille. No yksi semmonen kysymys, että mikä se juttu mahtaa olla. Mä sain jonkun palan siitä emokasvista. En mä kyllä näe mitään palaa emokasvista, mutta ihan mitä vaan. Hey dude, are you okay? Toi näyttää huolestuttavalta, hän sammui tänne. Ja toi emokasvi. Mä en tiedä mitä mieltä olla tästä, että se on täällä. Tämä suhde on mennyt Karille. Voidaanko sitä pelastaa? No ehkä se voi pelastaa. Kokeillaan. Eli mennäänpäs tänne. Ei kun jaa, nyt mä tiedän. Nyt mä tiedän mitä on tapahtunut. Mä menen pois tältä alueelta. Ei toisin sanoen, kun me nytten tapettiin se kasvi, niin kaikki meni taas normaaliksi. Mun pitää ehkä ottaa nää takaisin sieltä, etteivät he vain kuole sinne. Kaikki meitä olisi normaalis, me pelastettiin kaupunki. Me pelastettiin kaikki, mutta... Mitäs täällä? Pikkuisen tavallisempi Strangerville. Emokasvi päästää viimeisen rääkäisyä kuukahtaa. Palatessa jo kotiin huomaat tilanteen alkaneen muuttua normaaliksi. Eriskummaiset kasvit ovat häviämässä ja tartunnan saaneet heräämässä painajaisestaan. Kotikaupunkisi sankari ja Strangerville on sinulle suuressa kiitollisuuden velassa. Kukistit emokasvia ja palautit Strangerville taas normaaliksi. Emokasvi voi herättää uuden henkiin milloin vain palaamalla sen luokse. Kun olet herättänyt sen, voit sen avulla määritä tartunnan haluamasi... Mitä? Voit sen avulla määritä tartunnan haluamallesi outoustasolle. Näin voit pelata tarinan uudelleen muilla perheillä. Ooh, nice!
No, tietenkin se voi herättää. Eihän siinä ole mitään järkeä, jos se loppuisi tähän saman tien. Mut ei mitä. Aukioloajat, ja se on mennyt kiinni. Just the pedo, mun pitää odottaa 3-4 tuntia, että sä tuut. Mä taidan mennä sinne mun kämpälle katsomaan sitä. Näinkö mä oikein? Mä palaan takaisin, mä näin vessanpöytöstä, on tosi outoa. Anteeksi mitään, vaidis. Raivaa köynnökset. Miksi tää pöntös on köynnöksiä? Mitä täällä tapahtuu, tell me. Ai sä, eikö siinä tarvitse jotain nipsnipsaksia tai jotain, toisin kuin että sä jynssäät jollakin sienellä niitä köynnöksiä pois. Okei, eli jos teidän vessanpöytössä kasvaa köynnöksiä, niin ottakaa sieniä jynssätkää, niin ne köynnökset vaan katoaa. Vähän niinku se ihme silo tai kiilto vai mikä se oli se ihme merkki. Hyi! Joo, se oli tosi hauskaa, kun ne imeytyi se pönttöön. Mennään kotiin. Pelottavaa. Miksi kenties tänne? Vai luinko mä jotain nyt väärin? Ei ole ei täällä, okei. Ei täälläkään joku rohkeuden sydän. Mä laitan sen tähän näin. Katso puupää, miten rohkea mä olen. Mikä tää on? Mä sain siihen vitriininkin. Emokasvi kärhi. Cool. I like Dios. Noin, se on nyt siinä, eli... Siis mä otin sen päästä palan. Eww, disgusting. Anyways, mennään vasta takaisin. Se on nyt 9, se kauppa on auki. Ja emokasvi, here we come again. Eikä mä pelastin kaiken ja nyt mä taas niin sanotusti pilaan kaiken herättämällä sen henkiin. Noniin, mennäänpä sinne ja katsotaan, onko täällä yhtä ihmettynyt ilme siitä emokasvista nyt kun se on kuollut. Että kun se avaa se oven, niin onko se enää... Ei varmaan enää efektiä. Ai, se on vaan musta tunneli. Hetkonen, pitäisikö nyt huolestua? Emokasvi, ai on se siellä vielä. Okei, se ei... se tulee silti. Joo, se on tosi sad, se on kuollut. Niinku tosi sad. Herätetäänpä se uudelleen henkiin, en tiedä miksi. Okei, ja nyt se heräsi henkiin. Pede piim. Kyllä on mystinen musiikki. Noni, ollaanko Fredoi? Ollaanko bestiksi? Mä herätin sut henkiin. No niin. Täällä on niinku pyydä hedelmää. Okei, pyydetään hedelmää häneltä. Niin mitä hedelmää? Se mikä me... Hei, mä sain siltä hedelmän. Nice. Kiitos. Ollaan bestiksiä. Hei, nyt mä sain näitä muita juttuja. Pyydä kohta äärimmäistä outoutta. Meinaaks tää niinku sitä, että kun mä pyydän outoutta, miksen käsistä tulee tommoset? Että se niinku tekee tästä paikasta taas ihan crazy bailaa vai? Nyt se vähän ihmettelee, että miksi sä haluut outoutta? Okei, se hyväksy sen. Eli emokasvi napsauttaa mahtavia lonkeroita ja pöllöttää suuren itiöpilven Strangerville ylle. Kadulla saattaa kulkea lukuisia riivattuja simejä ja eriskummalliset kasvit ovat alkaneet kukkia. No, sehän on ihan kivaa. Mut joo, en mä tiedä. Mä näen sen nyt lemmikkinä. Mennään kattoo niitä eriskummallisia simejä. Nyt niitä pitäisi kuulemma näkyä taas siellä. Sinänsä mä oisin voinut tehdä niinkin, että mä oisin vaan herättänyt se ja antanut se olla hereillä ilman, että mä laitan tartunnan takasi. Mut en mä tiedä. Mun mielestä tää tartunta on ihan cool. Mut en mä tiedä muuta, että... Tää oli aika lailla tässä tää lisäosa. Hello, dude. Näytä tutulta. Kuka sä oot? Mehumestari, miksi tuit siihen? Kummallista. Täällä on paljon mehumestareita. Mut niin, tässä oli tää Strangerville aika lailla läpipelattuna kokonaan. Ja mä herätin se kasvin uudelleen henkiin. Mut joo, tää oli ihan cool juoni. Cool Simsilta. Toivottavasti Sims tekee lisää tällaisia, koska I like it, it's perfecto. Mut anyways, toivottavasti tekin tykkäsitte. Kertokaa vähän mielipiteitä kommenteissa ja... Ja tälleen, muistakaa Matti, jos te tuskenoo, muistakaa painaa tilausnappulaa, sieltä tuut 500+ pelivideota. Ja tältä erä se olisi moikkaa!